We can have as much vainless repetition speaking in tongues as we can in Finnish or English. Ja me voidaan ihan samalla tavalla toistaa turhan asioita kielillä kuin suomeksi tai englanniksikin. Any prayer to God Mikä tahansa rukous Jumalalle, isn't mixed with faith, johon ei ole sekoittunut usko, is nothing but vainless repetition. on pelkkää tämmöistä turhaa toistoa. Amen. Oh God, oh God, oh God, oh Oi God, Jumala, oh oi God, Jumala, oh oi God, Jumala, oi God, Jumala, God, oi Jumala, God, God, oi God, Jumala, God, Jumala, God. Jumala, Jumala. Shut up. Ole hiljaa. Amen. That's vainless repetition. Se on turhaa toistamista. But if you say, Father, Mutta jos sä sanot isä, oh Father, voi isä, oh Father, voi isä, that is not vainless niin repetition. ei se ole turhaa toistoa. That is mixed with faith. Siinä on usko mukana. Touches the heart of Ja se God. koskettaa Jumalan sydäntä. Amen. So we need to speak in tongues. Joten meidän täytyy puhua kielillä. We don't have enough tongues. Meillä ei ole tarpeeksi kieliä. Of course, it all got messed up by the charismatics. God bless their hearts. Ja totta kai karismaatikot, Jumala nyt heitä siunatkoon, niin sotki tämän asian. Amen. But there's a reality. Mutta on olemassa todellisuus. So often we cast out the reality because we see a mess. Ja hyvin usein me heitetään se todellisuus pois, koska me nähdään, että joku asia on sotkussa. Amen. But the reality of tongues Mutta tämä kielten todellisuus is biblical, on raamatullista. solid, Se on vakaata is important, ja se on tärkeää. and we need it to be part of our lives, very much a part Ja of sen our täytyy lives, todella olla iso osa meidän elämää, because we have no idea. koska meillä ei ole aavistustakaan siitä. When I speak in tongues, Kun mä puhun kielillä, not only edifying myself, niin mä en ainoastaan rakenna itseäni, but it's very accurate to God. vaan se on hyvin tarkka ja täsmällistä Jumalalle, Yeah, because it's Holy Spirit. koska Pyhä Henki puhuu. The Holy Spirit is the one who knows the mind and will of the Father. Ja Pyhä Henki tietää Isän mielen ja tahdon, So he's firing very accurate prayers to the heart of jotta God, hän ampuu hyvin täsmällisiä rukouksia Isän sydämelle. and we have no idea. Eikä meillä ole niistä That's the mitään most wonderful käsitystä. thing about tongues. Ja se on ihanaa We kielissä. have no idea what we're praying for. Meillä ei ole mitään käsitystä siitä, mitä me rukoillaan. You could be praying for your miserable self. Sä voit rukoilla sen oman surkean itsesi puolesta You could be praying for a nation. tai kansakunnan puolesta You could be praying for another individual. tai You jonkun toisen ihmisen could puolesta be praying for me. Hallelujah. tai mun puolesta, halleluja. Keep on. Jatka vaan. Amen. I do not know Mä en tiedä, why we have this amazing gift and power of God, miksi meillä on tämä valtava, hämmästyttävä lahja ja Jumalan voima. and we don't use it, Emmekä me käytä sitä or we use it very little. tai käytämme sitä hyvin vähän. It's beyond my Mä comprehension en pysty ymmärtämään sitä. how believers do not Miksi uskovat ei use the gift of tongues. käytä kielten lahjaa? Speaking in the Spirit. Let me say it like that. Tai Speaking sanotaan, in the että puhu Spirit. hengessä. The gift of tongues is something different. Kielten lahja on jotain erilaista. Amen. Amen. So I expect to hear us speaking more and more in tongues. Joten mä odotan, että mä kuulen enemmän ja enemmän kielellä puhumista. We speak more in tongues, we'll sing more in Ja tongues. jos me puhutaan enemmän kielillä, me lauletaan enemmän kielillä. And we'll sing in tune in tongues. Ja me lauletaan harmoniassa kielillä. Hallelujah. All right, turn with me to John Okei, mennään Johanneksen chapter evankeliumiin 11. ja 11 lukuun. Verse 5. Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. Jakeesta 5. Ja Jeesus rakasti Marttaa ja hänen sisartaan ja Lasarusta. Not often that the word of God records such a thing. Ei Jumalan sanassa usein ole mitään tällaista. Jesus loved. Jeesus rakasti. He favored them. Hän piti heitä suosiossa. Amen. And then I'm going over verse 20. Then Martha, as soon as she heard that Jesus was coming, went to meet him. But Mary sat still in the house. Jakeesta 20. Kun Martta kuuli, että Jeesus oli tulossa, meni hän häntä vastaan, mutta Maria istui kotona. Then said Martha unto Jesus, Lord, if thou hadst been here, my brother had not died. Ja Martta sanoi Jeesukselle, Herra, jos sinä olisit ollut täällä, niin minun veljeni ei olisi kuollut. You know, isn't it amazing how we love to accuse Eikö se ole hämmästyttävää, miten meistä on ihanaa syyttää, when things don't go our way? kun asiat ei mene niin kuin me halutaan? We always look
for a scapegoat. Etsitään aina niitä We syntipukkeja. always look for somebody to blame. Jotakuta, jota me voitaisiin syyttää. Jesus, if you had been here, Jeesus, jos sä olisit ollut täällä. we just read that Jesus loved Mary, Martha, and Lazarus. Ja me justiin luettiin, että Jeesus rakasti Martta ja hänen sisältään But Lasarusta. Jesus, if you had been here, Mutta Jeesus, jos sä olisit ollut my täällä, brother had not died. niin mun veljeni ei olisi kuollut. Don't be ridiculous. Älä on naurettava. Amen. Don't accuse people because you're upset. Älä syytä ihmisiä, koska sä olet suuttunut tai järkytetty. Don't get offended with people because you're out of order. Älä loukkaannu ihmisiin, jos sä et ole järjestyksessä. Amen. I mean, here's Martha. She's so upset with Ja Jesus. tässä on Martta ja hän on niin vihainen Jeesukselle. She's accusing Ja him hän syyttää häntä, that it's your fault että se on sun vikasi, that my brother has died. että mun veljeni on kuollut. You silly woman. Sinä hölmö nainen. Amen. Amen. Martha saith unto him, I know that he shall rise again in the resurrection at the last day. Ja 24. Martta sanoi hänelle, minä tiedän hänen nousevan ylösnousemuksessa viimeisenä päivänä. I know that. Minä tiedän sen. Don't talk to me about that. I know it. Älä puhu mulle siitä, But mä tiedän I'm sen. not interested in the resurrection at the last day. I want now. Mutta en mä ole kiinnostunut sitä viimeisen päivän ylösnousemuksesta. Mä I didn't haluan want my nyt. brother to die. En halunnut mun veljeni kuolevan. Oh, get over it, Martha, Pääse please. nyt yli tästä, Martta. Amen. Jesus saith unto her, thy brother shall rise again. Jeesus sanoi hänelle, sinun veljesi on nouseva ylös. Martha saith unto him, I know that he shall rise again in the resurrection of the last day. Martta sanoi hänelle, minä tiedän hänen nousevan ylösnousemuksessa viimeisenä päivänä. Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. Jeesus sanoi hänelle, minä olen ylösnousemus ja elämä. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. I am Minä olen the resurrection and the life. ylösnousemus ja elämä. There isn't anyone beside him. Ei ole ketään muuta paitsi There is hän. no life outside of Christ. Kristuksen ulkopuolella ei ole elämää. In him we live and move and have our being. Hänessä me elämme ja liikumme, meidän koko olemus on Outside hänessä. of Christ is nothing but existence. Ja Kristuksen ulkopuolella on pelkkää olemassa olemista. He is the resurrection and the life. Hän on ylösnousemus ja elämä. Hallelujah. Whosoever believeth in him. Joka uskoo häneen. Amen. Whosoever believeth in him Se, joka uskoo häneen, shall never die. ei ikinä kuole. Hallelujah. Wow. We can believe and be dead. Me voidaan uskoa ja olla kuolleita. So many people Monet ihmiset, who know all about Jesus Christ. jotka tietävät kaiken Jeesuksesta Let Kristuksesta. me tell you, it's no good knowing about Jesus Christ intellectually. Ja mä kerron teille, että ei ole mitään hyötyä tietää Jeesuksesta älyllisesti. It's no good knowing about Jesus Christ as a miracle worker Ei hyödytä tuntea Jeesusta ihmeiden or a tekijänä healer tai or parantajana a deliverer. tai vapauttajana. It's no good knowing about Jesus Christ that he was on the cross. Ei hyödytä tietää, että hän oli ristillä. It's no good knowing all about Jesus Christ. Eikä hyödytä tietää hänestä It's no kaikkea. good even knowing the word from A to Z. Ja vaikka tietäisi raamatunkin Aasta Ö:hön, What's important is to know him. on tärkeää tuntea hänet. What is important is to have an experience of Jesus Christ himself. Ja on tärkeää, että on kokemus Jeesuksesta Kristuksesta itsestään. It's no good knowing about him. Ei hyödytä tietää asioita hänestä. We've got to know him. Meidän täytyy tuntea hänet. It's no good knowing about somebody. Ei hyödytä tietää jotakin You've asioita got to know ihmisestä, them. vaan täytyy tuntea heidät. Hallelujah. We've got to know Jesus Meidän täytyy Christ. tuntea Jeesus In Kristus. all of his lengths and his depths and his heights and his breadths. Hänen syvyytensä ja pituutensa ja To leveytensä ja know the love korkeutensa. of God Tuntea Jumalan that rakkaus, passes all understanding joka ylittää kaiken ymmärryksen. in Christ Jesus. Kristuksessa Jeesuksessa. What love! Mitä rakkautta? Behold what love Katso millaisella God rakkaudella has showered upon us Jumala on meitä rakastanut. to give us his only begotten Son. Hän antoi meille ainoan poikansa. I'm the resurrection Minä olen ylösnousemus and the life. ja elämä. When you're in Christ, Kun sä oot Kristuksessa, not knowing about him, et ainoastaan tiedä jotain hänestä, not even believing that he was a good man and he came. tai edes usko, että hän oli hyvä mies ja hän tuli.
No good knowing that he was a good man. Ei hyödytä se, että tiedät, että hän oli hyvä mies. No good knowing that he did all the things that he did. Tai että hän teki kaikki ne asiat, joita hän teki. You got to know that it's real for you. Teidän täytyy tuntea, että se on todellista sinulle. That it's real for me. Että se on todellista minulle. Hallelujah. That it's personal. Että se on henkilökohtaista. God has made it so personal. Jumala on tehnyt sitä niin I'm the henkilökohtaista. resurrection and the life for you. Minä olen ylösnousemus ja elämä He's the sinulle. resurrection and the life for me. Hän on ylösnousemus ja elämä minulle. Hallelujah. Whosoever believeth, Ja joka uskoo, whosoever receiveth, joka ottaa vastaan, whosoever walks in him. joka vaeltaa hänessä. It's no good going to a meeting, Ei hyödytä mennä kokoukseen putting up your hand to say, I believe. ja nostaa käsi ylös ja sanoa, että minä uskon. Yeah, I receive. Minä otan vastaan. And that's the end of the matter. Ja se on siinä kaikki sitten. If I put up my hand to receive Jesus Christ Jos mä nostan käteni ylös ottaakseni Jeesuksen and vastaan repent of my sin, ja teen parannuksen I synneistäni, better walk with him. niin mun on parasta vaeltaa better live hänen for him. kanssaan, elää I hänelle better be excited in him. ja olla innostunut I better hänestä love him ja rakastaa häntä, because he first loved me. koska hän ensin rakasti minua. Hallelujah. I'm the resurrection Minä olen ylösnousemus and the life. ja elämä. Wow, what power. Mitä voimaa? What power, beloved. Mitä voimaa, rakkaat? There's no power on the face of this earth Tämän maan päällä ei ole sellaista voimaa, that can raise us from the dead joka voi nostaa meidät kuolleista, except the power of Jesus Christ. paitsi Jeesuksen Kristuksen voima. Hallelujah. Wow. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. Eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Believest thou this? Uskotko sen? Believest thou this? Uskotko sen? I'll never forget our graduates in Sudan, southern Sudan. Mä en koskaan unohda meidän valmistuneita opiskelijoita siellä Etelä-Sudanissa. And two of them were holding a meeting in a broken down church. 2 heistä piti kokousta semmoisessa hajonneessa seurakuntarakennuksessa. And as they were ministering, Ja kun he siellä palveli, this funeral group came passing by. siitä ohi kulki semmoinen hautajaissaatto. And the Spirit of God moved upon one of those graduates. Ja Pyhä Henki toimi yhdessä näistä opiskelijoista, valmistuneista. And he went outside Ja hän meni ulos and he called ja kutsui the funeral group, come in, sen hautajaissaaton tulemaan sisään kirkkoon. put the coffin down. Ja sanoi, että laittakaa arkku alas. And they began to pray. Ja sitten he alkoivat rukoilla. Everybody, of course, was mocking. Ja kaikki tietysti siinä vähän pilkkasi Skeptical. ja oli epäileväisiä, Nothing ever going to happen here. että ei tässä nyt mitään tule tapahtumaan. He said, take the lid off the coffin. Ja tämä mies sanoi, että ottakaa se arkun kansi pois. And as they prayed, Ja kun he rukoilivat, went down and he laid hands on that body. ja hän meni ja rukoili ja pani kätensä sen ruumiin päälle. Said it was as cold as ice. Ja sanoi, että se ruumis oli jääkylmä. They didn't mind. They laid hands on that body. They began to pray. Eikä he välittäneet, he laittoi kädet sen ruumiin päälle ja alkoi rukoilla. God, you said, Jumala, sinä sanoit. your word you proved. Sinun sanassasi sinä osoitit. And after praying for about half an hour, Ja he rukoilivat noin puoli tuntia. he said, I distinctly felt this warmth come into that body. Ja hän sanoi, että hän sen jälkeen koki, miten lämpö tuli siihen ruumiiseen. Yeah? They prayed a little while longer, Ja sitten rukoilivat vielä vähän aikaa. and this young man sat up in the coffin, Ja tämä nuori mies siellä arkussa nousi istumaan. alive. Elossa. Woo! Yeah. I'm the resurrection and the life. Ylösnousemus ja elämä. Now, beloved, we don't have to walk around the whole world raising the dead. Ei meidän tarvitse kulkea ympäri maailmaa nostamassa kuolleita ylös. Jesus Christ didn't raise every dead person that he met. Ei did Jeesus Kristus herättänyt kaikkiaan tapaamia kuolleita ihmisiä. he? Yeah? He didn't raise every dead person. He didn't raise everybody out of the grave. Ei hän nostanut kaikkia haudoista tai arkuista. That was coming later. Se tulisi myöhemmin. Even the fact that one person Mutta jos se asia, että jopa yksi ihminen is raised from the on dead herätetty kuolleista, proves todistaa. he's the resurrection Hän on and the life. ylösnousemus ja elämä. Amen. Hallelujah.
doesn't take raising a multitude. Ei siihen tarvita mitään valtavia kuolleista herättämisiä. It doesn't take delivering 1,000 people from demons. Ei tarvitse vapauttaa tuhansia ihmisiä It riivaajista. takes one person to be delivered Tarvitaan vain, että yksi ihminen vapautuu. to prove, Että todistettaisiin to absolutely prove ja today ehdottomasti todistettaisiin nykyään, that he's the same yesterday, today and forever. että hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. If I cast out devils by the Spirit of God, Jos minä ajan ulos riivaajia Jumalan know sormella, this, the kingdom of God has come unto you. niin tiettäkää, että Jumalan valtakunta on tullut teidän Cast tykönne. devils out of one person. Jos heität riivaajan ulos yhdestä ihmisestä, se Absolutely proves todistaa ehdottoman that the varmasti, kingdom of God että Jumalan valtakunta has come to this earth on tullut tämän maan päälle today, tänään. as much as when Jesus was alive Ihan niin kuin on the silloin, kun planet. Jeesus oli elossa maan päällä. Hallelujah. One healing, Yksi parantuminen, one deliverance, yksi vapautuminen, one miracle yksi ihme absolutely proves ehdottomasti todistaa, that Jesus Christ että Jeesus is Kristus the same today on sama tänään, as he was when he was here, niin kuin silloin, kun hän oli täällä, as he will be niin kuin hän tulee olemaan, when we're taken to be with him. kun meidät otetaan hänen luokseen. Hallelujah. That's the power of our God. Tämä on meidän Jumalamme voima. The amazing power of our God. Hämmästyttävä meidän Jumalamme voima. I don't have to prove to any skeptic, mocker or anybody else. Ei mun tarvitse todistella kenellekään epäilijälle, skeptikolle, eikä kenellekään muullekaan. When somebody says to you, raise the dead or heal the sick to prove. Kun joku sanoo sinulle, että no herätä kuolleet tai parane joku sairas todistaaksesi That's the se. same as the Pharisees and the Sadducees and everybody saying to Jesus Christ, come down from that cross. Se on ihan sama kuin fariseukset ja saddukeukset ja kaikki sanoi Jeesukselle, että tule alas sieltä ristiltä. Others you save yourself. Sinä pelastit toisia, pelasta nyt itsesi. He didn't have to prove anything. Ei hänen tarvinnut todistaa mitään. Hallelujah. We don't have to prove anything. Ei beloved. meidän ei tarvitse todistaa mitään, I ystävät. don't have to prove to any living person Ei mun tarvitse todistaa kenellekään elävälle that ihmiselle, Jesus Christ is että alive Jeesus Kristus elää, because he lives inside of me. koska hän elää minussa. I prove to myself Ja minä todistan and itselleni. he's proved to me Ja hän on todistanut minulle, that he's alive, että hän on elossa, that he's real, että hän on that he's todellinen, powerful, että hän on that voimallinen, he's living, että hän elää, that he's dynamic, että hän on dynaaminen that he's the ja Lord hän on Herra, because he dwells in me. koska hän asuu minussa. Hallelujah. And he'll do the same to you Ja hän tekee saman sinulle, when you surrender. kun sinä antaudut, Repent of your sin. teet parannuksen Ask him synneistäsi to come into your life. ja pyydät häntä tulemaan Come elämääsi, into your heart. tulemaan sydämeesi Change you. ja muuttamaan sinut, Make you a vessel for himself. tekemään sinusta astian oman käyttönsä. I'm the resurrection and the life. Whosoever believeth in me, Minä olen ylösnousemus ja elämässä, joka Whoever uskoo receives minuun, me, joka ottaa minut whoever vastaan, repents and humbles himself joka before tekee me, parannuksen ja nöyrtyy minun edessäni, hallelujah, shall receive life ottaa vastaan elämän, and never die. eikä koskaan kuole. Whoa, hallelujah. You shall never die. Te ette ikinä kuole. It's so hard for the human mind to comprehend. Se on niin isn't it? vaikea ihmismielen ymmärtää, Because it's so difficult koska on niin vaikea. when you go to a funeral and you put somebody in the grave Kun menette hautajaisiin ja joku lasketaan to hautaan, understand on vaikea that ymmärtää, if that person is in Christ Jesus, että jos se ihminen on Kristuksessa they Jeesuksessa, have not died. eivät he ole kuolleet. Amen. They have not He died. eivät ole kuolleet. They're alive He ovat elossa with Jesus Christ. Jeesuksen Kristuksen kanssa. Absent from the body He ovat poissa ruumiistaan is present with the Lord. ja ovat läsnä Herran luona. Hallelujah. For those who are in Christ Jesus. Sillä ne, jotka ovat Kristuksessa For Jeesuksessa, those who are outside of Christ, ne, jotka ovat Kristuksen ulkopuolella, there is death. siellä on kuolema, Eternal death. ikuinen kuolema. Eternal death is separation from God. Ikuinen kuolema on ero The Jumalasta. knowledge that God is real, God will be for eternally real, Tieto siitä, että Jumala on todellinen ja tulee olemaan ikuisesti todellinen, but I'm separated from. mutta minut on erotettu hänestä. Amen. The soul that sinneth Se sielu, joka syntiä tekee, shall surely die. sen on kuoltava. But thank God Mutta Jumalalle kiitos for his amazing mercy, hänen hämmästyttävästä armostaan, his grace, hänen alaupeudestaan, His goodness, hänen hyvyydestään, his faithfulness hänen uskollisuudestaan, towards me, minua kohtaan, towards you, sinua kohtaan, towards all mankind. koko ihmiskuntaa Who will kohtaan, reach out and receive him joka ottaa vastaan hänet after repenting. tehtyään ensin parannuksen Ask him to become ja pyytää häntä tulemaan personal savior heidän henkilökohtaiseksi pelastajakseen and Lord. ja Herrakseen.
She saith unto him, Yea, Lord, I believe that thou art the Christ, the anointed one, Hän sanoi hänelle, uskon Herra, minä uskon, että sinä olet Kristus, the voideltu, Son of God, Jumalan poika, which should come into the world. Well, lady, if you believe that, se joka oli tuleva maailmaan. No Martta, jos sinä tämän uskot, you better believe everything that comes with it. niin sun on parasta uskoa kaikki, mikä sen myötä tulee. No, she's so upset that Lazarus has died. Mutta hän on niin hermostunut siitä, että Lasarus on kuollut. She's gone into the intellectual side of her brain. Ja hän on nyt vaihtanut sinne älylliselle vaihteelle. Far too many Christians get in the intellectual side of their brain instead of to the faith. Ja liian monet kristityt vaihtaa tälle älylliselle vaihteelle sen sijaan, että uskoisivat. Dear Lord, I know you are the Christ. Herra, minä tiedän, että sinä olet Son of Kristus, God. Jumalan poika, That should come. joka oli tuleva. Well, if you know that, lady, Ja jos sinä tiedät sen you nainen, better know that in me there's no death. sinun on parasta tietää, että minussa ei ole Because I'm kuolema, life. koska minä olen elämä. And that more abundant. Ja yltäkylläinen elämä. I'm the life. Minä olen elämä. And the life is the light of man. Ja se elämä oli ihmisten valkeus. Hallelujah. And the light shines in the Ja darkness. se valkeus loistaa In pimeydessä. God there is no darkness. Jumalassa ei ole pimeyttä, And no shadow of turning. eikä vaihteen varjoa. Hallelujah. He's the glorious one. Hän on ihmeellinen. And when she had so said, she went her way and called Mary, her sister, secret, saying, The master is come and calleth for thee. Ja tämän sanottuaan hän meni ja kutsui salaa sisarensa Marian sanoen, opettaja on täällä ja kutsuu sinua. As soon as she heard that, she arose quickly and came unto him. Kun Maria sen kuuli, nousi hän nopeasti ja meni hänen luoksensa. Now Jesus was not yet come into town, but was in that place where Martha met him. Mutta Jeesus ei ollut vielä saapunut kylään, vaan oli yhä siinä paikassa, missä Martta oli hänet kohdannut. The Jews then, which were with her in the house, comforted her, oh my. Kun nyt juutalaiset, jotka olivat Marian kanssa huoneessa häntä lohduttamassa, no Probably oi. a professional mourning team. Luultavasti tämmöinen ammattimainen valitustiimi. We're very accustomed to them in Africa. Me ollaan hyvin tottuneita näihin Afrikassa. Get professional mourners that go from one funeral to the other. On ammattivalittajia, jotka kulkee hautajaisesta toiseen. And at the appropriate time they make a loud noise, Ja sitten sopivaan aikaan he päästään näitä kovia ääniä. shouting and crying. But Huutavat ja itkevät. it's all crocodile tears. Ja ne on kaikki krokotiilin kyyneleitä. And they're at the funeral because at all funerals in Africa, Ja he ovat siellä hautajaisissa, koska kaikissa hautajaisissa Afrikassa they always serve meat. siellä aina tarjotaan lihaa. So this is a really good way to eat meat every day. Tämä on hyvä tapa syödä lihaa joka päivä. Just go from one funeral to another Kulje vain hautajaisista toiseen and you'll get good meat. ja saat hyvää lihaa. Because everybody kills an ox for a funeral. Koska kaikki tappaa härän aina hautajaisia They varten. won't kill an ox for a wedding, but they'll kill an ox for a funeral. Ei härkää teurasteta häihin, mutta hautajaisiin kyllä. I cannot understand, I cannot Mä en comprehend pysty ymmärtämään enkä käsittää the tätä. mindset of people. Sitä ihmisten ajatusmaailmaa. We can't kill an ox to celebrate a wedding, but we'll kill an ox to celebrate a funeral. Ei voida teurastaa härkää juhlimaan häitä, mutta hautajaisiin kyllä voidaan teurastaa. You know, is it that the more food that I've got on the table and the bigger the banquet, the more that I love the dead person? Eli se on vähän niin kuin mitä isompi tämä lihakimpale siellä pöydällä ja mitä suuremmat juhlat, niin sitä enemmän rakasti sitä kuollutta. So if you put out a few sandwiches, that says a lot. Et jos sä pistät vaan pari voileipää esille, niin se kertoo aika paljon. Amen. Mary rose up hastily and went out. Kun Maria sen kuuli, nousi hän nopeasti. She goeth unto the grave to weep there. Which verse are you in? 31. Ja hän luuli, että hänen menevän haudalle itkemään siellä. Amen. Then when Mary was come where Jesus was and saw him, she fell down at his feet, saying unto him, Lord, if thou hadst been here, my brother had not died. Another one. Kun siis Maria saapui sinne, missä Jeesus oli ja näki hänet, lankesi hän hänen jalkojensa eteen ja sanoi hänelle, Herra, jos sinä olisit ollut täällä, ei minun veljeni olisi kuollut. No tässä on taas toinen tämmöinen. Another accuser. Toinen syyttäjä. Another blamer. Toinen syyttäjä.
When Jesus therefore saw her weeping, and the Jews also weeping which came with her, he groaned in the spirit and was troubled. Kun Jeesus näki hänen itkevän ja hänen kanssaan tulleiden juutalaisten itkevän, joutui hän hengessään syvän liikutuksen valtaan ja vapisi. He groaned in the spirit, Hän vaikeroi hengessään, ystävät. because of their unbelief, Heidän epäuskonsa tähden. because of their lack of faith, Heidän uskon puutteensa because tähden. he told them I'm the resurrection and the life, Koska hän oli sanonut, että hän on because they ylösnousemus ja believed elämä. him to be the Christ, the anointed Ja one. koska he uskovat, että hän on Kristus Sent from voideltu, God. jonka Jumala oli And lähettänyt. yet in the midst of the death of their brother, Ja kuitenkin siinä veljensä kuoleman keskellä these two women nämä kaksi naista and their team ja heidän tiiminsä are behaving like heathen. käyttäytyvät kuin pakanat. How many Christians Ja miten monet kristityt do exactly the same thing? tekevät ihan samalla tavalla, When it comes to a funeral, kun on kyse hautajaisista. we forget who we are Me unohdamme, keitä me olemme, and we start to behave like the heathen. ja alamme käyttäytyä kuin pakanat. As if there is no hope. Ikään kuin ei olisi toivoa. Paul makes it so clear in his writings. Paavali tekee kirjoituksissaan tämän hyvin selväksi All of his epistles. kaikissa kirjeissään, That we have hope. että meillä on toivo, Because Jesus Christ, koska Jeesus Kristus, amen, Jesus Christ conquered the grave, valloitti haudan, conquered death, voitti kuoleman rose triumphant, ja nousi is voitokkaana alive ja forevermore. elää iankaikkisesti. Power over the death, Voima kuoleman yli, power over the grave, voima haudan yli, power over all darkness. voima kaiken pimeyden yli. And he's given it to us. Ja hän on antanut sen meille. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. How can we not be people of hope Miten me ei voitaisi olla toivon ihmisiä, if Jesus Christ jos Jeesus Kristus has risen again on jälleen ylös noussut and is alive ja forevermore? elää iankaikkisesti? Death could not hold him. Kuolema ei voinut pitää häntä. The grave could not keep him. Hauta ei voinut pitää häntä. Because of his glorious, powerful, sinless life. Hänen uskomattoman synnittömän voimallisen He elämänsä took it tähden. up again Hän otti jälleen elämänsä and rose triumphant ja nousi voitokkaana. and is alive. Ja hän elää iankaikkisesti. And in him, Ja hänessä I'm alive minä olen elossa forevermore. iankaikkisesti. And one sure thing Ja yksi varma asia, I know, minkä minä that tiedän, I know, että minä tiedän, that I know, että minä tiedän, that I shall never die. että minä en koskaan kuole. Yeah, this body may go back to the dust, Kyllä tämä ruumis voi mennä takaisin tomuun, but that is not death. mutta se ei ole kuolema. Amen. Death is eternal separation from a living God. Kuolema on ikuinen ero elävästä Jumalasta. To go back to the grave is not death. Ja sinne hautaan palaaminen ei ole kuolema. Hallelujah. It's temporary separation from my body. Se on hetkellinen ero mun ruumiistani. And that body will be resurrected one day. Ja eräänä päivänä se ruumiskin nousee ylös. In the last day, resurrected, glorious. Viimeisenä päivänä se nousee Resurrected, ihmeellisesti ja voimallisesti ylös. Resurrected, flawless. Se nousee virheettömänä. Hallelujah. Jesus groans, Jeesus vaikeroi spirit. hengessään. is troubled Hän on liikutettu because of their unbelief. heidän epäuskonsa tähden. And because, beloved, Ja koska ystävät, surrounded with so much unbelief, hänen ympärillä on niin paljon epäuskoa. what can he do? Mitä hän voi tehdä? How many times did Jesus put people out? Miten monta kertaa Jeesus ajoi ihmisiä ulos? When he wanted to pray for somebody, heal somebody. Kun hän halusi rukoilla jonkun puolesta tai parantaa jonkun. Why? Out. Get Miksi? rid of them. Ulos, menkää ulos. Because there's so much unbelief around Koska ympärillä oli niin paljon epäuskoa, that I can't do any miracles. että mä en voi tehdä yhtään ihmettä. What about in his hometown of Nazareth? Entä hänen kotikaupungissaan Couldn't Nasaretissa? do any miracles in Hän Nazareth ei voinut tehdä yhtään ihmettä because of Nasaretissa. the unbelief Sen epäuskon that tähden, was in the town. joka siinä kaupungissa Oh, oli. you're the brother of James and Joseph. Sä oot Jaakobin ja Joosefin veli. Oh, your father we know. Ja me tunnetaan sun isäsi. And your mother. Ja me tunnetaan sun äitisi. No, you don't know my father. Ei, te ette tunne minun isäni. My father's not Joseph. Minun isäni ei ole My Joosef. father's God. Mun isäni on Jumala. Hallelujah. That never ceases to amaze me. Ja mua ei koskaan lakkaa You hämmästyttämästä. can ask a congregation of people, Voitte kysyä seurakunnalta ja ihmisiltä, who was Jesus' father? kuka Jeesuksen isä oli? And they'll say Joseph. Ja kaikki sanoo Joosef. No, Ei, God. Jumala. God
God was his father. Jumala oli hänen God isänsä. is his father. Jumala oli hänen God will isänsä. forever be his father. Jumala tulee ikuisesti And olemaan hänen because of that, isänsä. hallelujah, Ja sen takia, because of his salvation power, sen pelastusvoiman tähden, God is my father. Jumala on minun isäni. Wow. Thank you, Jesus. Kiitos Jeesus. Oh, what a salvation. Mikä pelastus, That Christ liveth in me. että Kristus elää minussa. Christ is alive in me. Kristus on elossa Christ minussa. is powerful in me. Kristus on voimallinen minussa. Hallelujah. Look how they misinterpret. Katsokaa, miten he tulkitsevat väärin. Said, where have you laid him? They said, come and see. Ja hän sanoi, mihin te panitte hänet? He sanoivat hänelle, Herra, tule ja katso. Jesus wept. Ja Jeesus itki. My beloved, he did not weep because he felt sorry for Mary and Martha. Ja ystävät, ei hän itkenyt siksi, että hän sääli Mariaa ja Marttaa. He did not weep because he was overcome emotionally. Eikä hän itkenyt siksi, että hän joutui tunteittensa valtaan. He did not weep because he felt sorry. Eikä siksi, että hän tunsi sääliä. He knew what he was going to do. Hän tiesi, mitä hän tulisi He knew the tekemään. power that he had. Hän tiesi sen voiman, He joka knew he hänellä was oli. going to raise Lazarus from the Ja dead hän tiesi tulevansa He herättämään Lasaruksen wept. kuolleista. Mutta hän itki because of their unbelief. heidän epäuskonsa tähden. He wept Hän itki, because the Son of God, koska Jumalan poika, the anointed one, voideltu, the Christ that was coming and that had been promised, Kristus, joka oli tullut ja luvattu, was he. hän oli se. And they knew it, Ja he tiesivät sen, but they did not believe. mutta he eivät uskoneet. How many of us are exactly the same? Ja miten monet meistä ovat juuri tällaisia. We know he's Christ. Me tiedämme, että hän on We know Kristus. he can heal the Me sick, tiedämme, että hän voi parantaa deliver the sairaat possessed, ja vapauttaa riivatut raise the dead, ja herättää kuolleet miracles. ja tehdä ihmeitä. we don't see them Mutta me emme näe niitä because of our same unbelief sen saman epäuskomme tähden, that they had. joka heillä oli. We rather trust in the arm of flesh Me luotamme mieluummin lihan and we käsivarteen, trust the mighty hand of the delivering God. kun luottaisimme vapauttavan Jumalan väkevään käsivarteen. We would rather believe our doctors and our medicine, Me uskomme mieluummin lääkäreitä ja lääkkeitä, and we would believe in the living God. kuin uskomme elävään Jumalaan. It's time, beloved, that we got desperate for God. Rakkaat, meidän on aika alkaa janota epätoivoisesti Jumalaa. Lord, it doesn't matter what it costs me. Herra, ei ole väliä sillä, mitä se minulle maksaa. I'm going to trust in you. Minä aion luottaa I'm sinuun. going to believe in you. Aion uskoa sinuun. And in the end, Ja sitten I've got nothing to lose lopulta minulla ei ole mitään hävittävää, because I've got eternity with you. koska minulla on ikuisuus sinun kanssasi. Wow, that's excitement. Onpas tämä nyt innostusta. See, that's a problem with most of Christians. We're so bound by this earth. Tämä on useimpien kristittyjen ongelma. Meillä on niin tämä maan sitomia. We're so wrapped up with the world. Ja me ollaan niin kietoutuneita tähän maailmaan. We're more excited about the world and living in this world Me ollaan innostuneempia maailmasta ja siinä elämisestä than we are about Christ. kuin Kristuksesta. Yeah. I'm only here for his work. Mä oon täällä vain hänen työnsä tähden. For me, I could step off this planet right now. Kyllä mä voisin häipyä Say tältä goodbye, planeetalta koska everybody. tahansa I'm sanoa, outta että here. heippa kaikki, mä lähden nyt täältä. Nobody shouted, I'm coming with you. Too bad for you. Ja kukaan ei huutanut nyt sieltä, että mä tuun mukaan sun kanssa. No voi harmi. Jesus wept. Ja Jeesus itki. He wept out of frustration. Hän itki turhautumisesta, Wept because of their unbelief. heidän epäuskonsa tähden. He wept Hän itki, because, beloved, could have been the greatest victory. koska ystävät, tämä olisi voinut olla suurin voitto. But he's surrounded by people, Mutta häntä ympäröi ihmiset, believers, in uskovat, him, jotka uskovat häneen. believers in him, Hänen uskovat ihmiset, who had no faith. joilla ei ole uskoa. God help us. Jumala, auta meitä. Look at the misinterpretation. Then said the Jews, behold, how he loved him. Ja katsokaa tätä väärää tulkintaa. Niin juutalaiset sanoivat, katso kuinka rakas hän oli hänelle, koska Jeesus itki. In Africa, the more that people weep at the funeral,
Ja Afrikassa mitä enemmän ihmiset itkee hautajaisissa, the more everybody says, oh, see how he loved him. sitä enemmän ihmiset sanoo, että oi katso miten hän rakasti This tuota person must kuollutta. really have loved him. Ja tämän ihmisen todella täytyy These rakastaa people really tuota vainajaa. loved the dead one. He varmaan rakastivat sitä kuollutta todella. No, they all got paid to weep. Mutta heille maksettiin sitä, että he itkivät. They all got paid. He saivat maksun. Just give them a few hundred kwacha each. Anna heille vähän jokaiselle muutama 100 Give kwatsaa. everybody a couple of euros and they'll make a real Pari big euroa noise. per nenä ja kaikki pitää isoa meteliä. Then everybody can say, see how he was Ja loved. sitten kaikki voi sanoa, että oi katso miten hän rakastettu hän oli. No, he was a liar, a thief, a cheat, a double dealer, a conniver. Hän oli varas ja petkuttaja ja juonittelija. It never ceases to amaze me. We go to funerals Mä aina ihmettelen sitä, kun me mennään hautajaisiin. and you hear people standing up and talking about the dead Ja person, kun ihmiset sitten siellä edessä kertoo sitä kuolleesta ihmisestä giving such a eulogy. ja antaa semmoisen ylistyspuheen. How wonderful that person is. Miten hieno ja ihana ihminen se oli. And I stand and I say, I didn't know that person. Ja mä siellä seisoin ja mietin, että en mä tuntenut tota ihmistä. That's not what I know. Ei se ole se ihminen, jonka minä tunsin. I knew him to be a liar, a Mä thief, tiesin, a että se cheat, oli a double dealer, valehtelija ja a juonittelija conniver. ja petturi. And somebody saying, what a wonderful man. Ja siellä joku sanoi, että miten ihmeellinen, hieno mies. Wow, I don't know that one. En mä I sellaista must be miestä at the wrong tuntenut. funeral. Mä oon varmaan väärissä hautajaisissa. We have to say something nice. Mutta täytyy sanoa jotain mukavaa. Why? Speak the truth. No miksi? Sano totuus. Speak the truth and warn people. Don't be like that one in the grave. Sano totuus ja varoita ihmisiä. Älkää olko sellaisia kuin tuo tuolla arkussa. Change. Muuttukaa. Amen. Amen. You know, they can only invite you back to one funeral. I mean, they'll never invite you back again. It doesn't matter. Siis sut voidaan kutsua vain yksin hautajaisiin. Jos sua ei kutsuta koskaan uudestaan, niin ei sillä ole väliä. If you speak the truth, nobody ever wants you to come back to the funeral. Jos sä puhut totuuden, niin ei kukaan halua sua enää hautajaisiin. That's okay. No ei se haittaa. Amen. Yeah. See how he loved him. Oi katsokaa, miten hän rakasti häntä, koska hän itki. What a misinterpretation. Mikä virheellinen tulkinta. And we need to understand spiritually. Ja meidän täytyy ymmärtää hengellisesti. You know, I've been in a similar circumstance, not at a funeral, Mä oon ollut samanlaisissa olosuhteissa, en hautajaisissa. but really wept for people, Mä oon todella niin kuin itkenyt and they ihmisten tähden. totally misunderstood. Ja he ihan täysin väärin ymmärsivät mun itkuni. It's like, you jerks, what's your problem? Ihan niin kuin, että te hölmöt, mikä teidän ongelma nyt oikein on? Yeah? I'm weeping because you're so blind. Mä itken, koska te olette niin sokeita. You're so wrapped up in yourself. Te olette niin kiinni You're so itsessänne consumed about you ja niin itsenne keskittyneitä. instead of about God. Sen sijaan, että keskittyisitte Jumalaan. That needs my tears to weep. Ja siihen mun tarvitaan mun kyyneleitä. And then you misinterpret them. Ja sitten ne tulkitaan väärin. Wow. Wow. Some of them said, could not this man which opened the eyes of the blind have caused even this man should not have died? Mutta muutamat heistä sanoivat, eikö hän, joka avasi sokean silmät, olisi voinut tehdä sitäkin, ettei tämä olisi kuollut. Of course. No totta kai. He's the Son of God. Hän on Jumalan poika. Of course. Totta kai. He's the resurrection and the life. Hän on ylösnousemus ja elämä. Of course. Totta kai. He can do anything. Hän voi tehdä mitä tahansa. Well, let's have a big debate now. No nyt pannaan suuri väittely Can he, pystyyn. can't he? Can he, Voiko hän can't vai he? eikö voi? Will he, won't he? Haluaako hän vai eikö hän halua? How pathetic we become. Miten säälittäviä meistä tulee? He's the resurrection and the life. Hän on ylösnousemus ja He elämä. is life. Hän on elämä. Hallelujah. By this man, Christ Jesus, Tämän miehen Jeesuksen Kristuksen the kautta worlds koko were framed, maailmat luotiin. and you and I were created. Ja sinut ja minut luotiin. If you want to come from a monkey, God bless you. Jos sinä haluat olla apinasta peräisin, niin Jumala siunatkoon sinua. Spend the rest of your life as an idiot. Voit olla koko loppuelämäsi idiootti. But I didn't come from a monkey. Mutta minä en tullut apinasta. I came from the special design of God. Minä olen Jumalan erityisesti suunnittelema. I was fearfully and wonderfully made. Minut tehtiin ylen ihmeellisesti. Hallelujah. He fashioned me Hän muovasi minut for his purpose. oman tarkoituksensa And his mukaan glory. ja omaksi kunniakseen. And if you think that you
came from an amoeba Ja jos sä luulet, että sä oot tullut jostain amebasta or a monkey tai apinasta or a coelacanth fish coming out of the ocean, tai joku kala, joka nousi sieltä valtamerestä, too bad for you. niin sääli sinua. I came from the perfect design Minä olen täydellisesti of a suunniteltu. God Jumala suunnitteli who minut. created me, Hän, joka loi minut, fashioned me, muovasi minut and breathed his breaths of life ja into me hengitti elämän henkäyksensä minuun, so that I would become a living soul, jotta minusta tulisi elävä sielu, conscious of him, tietoinen in hänestä love with him, ja rakastunut häneen excited about ja him innostunut hänestä, for his glory. hänen kunniakseen. Hallelujah. Jesus, again groaning in himself, Niin Jeesus joutui taas liikutuksen valtaan cometh to the grave. ja meni haudalle. It was a cave and a stone lay upon it. Ja se oli luola ja sen suulla oli kivi. Jesus said, take ye away the stone. Jeesus sanoi, ottakaa kivi pois. And this one really amazes me. Ja tämä todella nyt hämmästyttää minua. Martha, the sister of him that was dead, saith unto him, Lord, by this time he stinketh, for he has been dead 4 days. Martta kuolleen sisar sanoi hänelle, Herra, hän haisee jo, sillä hän on ollut haudassa 4 päivää. Oh, you great heroine of faith. Oi sinä uskon sankaritar. Does it matter whether Lazarus is nothing but bones in the tomb? Onko sillä väliä, vaikka siellä haudassa ei olisi muuta kuin Lasaruksen luut? Does it matter if his body is just crawling with worms and maggots? Vaikka siellä hänen ruumissaan jo kiemurtelisi kaikenlaisia etanoita ja matoja. Does it matter if it's perfectly embalmed? Onko sillä väliä, vaikka se olisi täydellisesti balsamoitu ruumis? Does it matter whether it's cast in a glass casket? Vai olisiko se lasiarkussa? Come on. You know, it never ceases to amaze me Ja mä aina hämmästelen sitä, how we dress up dead bodies. miten me puetaan kuolleet. No? Isn't it crazy? Voiko se ole hullua? Put on the rouge and Pannaan poskipunaa make the cheeks look all nice and red. niin, että kaikki posket näyttää punaisilta ja Don't hienoilta. forget the lipstick. Ja huulipuna pitää laittaa. Oh, everything else. Ja kaikki muukin. What on earth for? They're not living, they're dead now. Minkä ihmeen That takia body's dead. se ruumis on nyt kuollut, ei se enää elä. No? Oh, we've got to make it look nice. Ei se pitää näyttää hienolta. That's heathen. Se on pakanallista. Amen? Why do I want to look on that dead body? Miksi mä haluan katsoa sitä kuollutta Brother, we're ruumista? having a viewing. Meillä on tämmöinen ruumiin katselmus. Minkä ihmeen takia? For what? A viewing of what? Minkä ihmeen katselmus? Dead flesh and bones. Kuollutta lihaa ja luita. Yeah? You know, think about how crazy we are. Ajatelkaa, mitä hulluja me ollaan. You know, we go to, when my mother died, Kun mun äitini kuoli, the embalmer at the mortuary, se siellä ruumishuoneella se palsamoija do you want me to embalm your mother? kysyi, että haluatko minun palsamoivan äitisi? What on earth for? Minkä ihmeen takia? Well, to preserve her. No etkö halua säilyttää häntä? I said, just don't be stupid. What's the matter with you? Ja mä sanoin, mikä sua vaivaa? Älä nyt ole ihan tyhmä. What on earth do I want to preserve her body for? Minkä takia mä haluaisin säilyttää hänen ruumiinsa? Come on. Halo, That's being disrespectful. tää on epäkunnioittavaa. You know, embalm somebody, it's going to take the worms 50 years to eat it instead of 3 days. Jos joku palsamoidaan, niin madoilta menee 50 vuotta sen syömiseen sen 3 päivän sijasta. But be sure the worms will get it. Mutta kyllä ne madot sen lopulta saa. You can put it in a beautiful gold coffin Voitte laittaa sen ruumiin hienon kultaiseen arkkuun or a cheap wooden coffin. tai halpaan puuarkkuun. Doesn't make any Ei difference. sillä ole mitään merkitystä. Worms are going to get you sooner or later. Kyllä ne madot saa sinut ennemmin tai myöhemmin. Corruption is going to set in sooner or later. Kyllä se mädäntyminen alkaa ennemmin tai myöhemmin. You can't stop it. Et sä voi estää sitä. Amen. So why not hasten it on? Joten miksi ei sitten nopeutettaisi sitä? And this hospital, what's the matter with you? Ja mä kysyn, että mikä sua vaivaa? She's with the Lord. Hän on Herran luona. She's not in that body. Ei hän ole siinä ruumiissaan. That body is an empty shell. Se ruumis on vain tyhjä kuori. He's the resurrection. Hän on ylösnousemus And alive. ja elämä. No? Martha,
Martta, you silly woman, sinä hölmö nainen, does it matter whether he stinketh? onko sillä väliä haiseeko Does it hän? matter if his body is being consumed by the maggots? Onko sillä väliä, vaikka madot olisi syönyt ja sen ruumiin? He made the maggots. Hän teki ne etanat ja madot. He made that body. Hän teki sen ruumiin. If he wants to resurrect it, Ja jos hän haluaa nostaa sen kuolleista, it doesn't matter what condition it's niin ei in. sillä ole merkitystä, missä tilassa se ruumis on. No, I'm so amazed how Christians behave. Mä oon niin hämmästynyt sitä, miten kristityt käyttäytyy. Thinking about, well, what's going to happen to me Ja ajatella, että mitä mulle tapahtuu, if I'm cremated? jos mut polttohaudataan. What's the difference? No mitä eroa siinä on? Whether you ash that I pour on the river and it flows away, Vaikka se olisi tuhkaa, joka pannaan jokeen ja sitten se virtaa pois. or if you want to keep Johnny in the silver Vai jos sä haluat pitää, goblet on your mantelpiece, vai jos sä haluat pitää nyt sitten sen Pekan siinä urnassa takareunuksella. that's up to you. Se on ihan sinusta kiinni. Yeah? Do you think God can't resurrect that ash? Luuletko, että Jumala voisi nostaa sitä tuhkaa ylös Do kuolleista? you think God can't gather you together from wherever you Että are? Jumala voi koota sinua missä tahansa sinä sitten oletkin hajallasi. If he gathered you and made you in the first place, he can gather you and remake you. Jos hän kokosi sut jo alun perinkin, niin hän voi tehdä sun I uudestaan. don't know why Christians get themselves so worked up En ymmärrä, miksi kristityt hermostuu tästä niin paljon. about such pathetic things. Tämmöisistä säälittävistä asioista. He's the God of the cosmos, Hän on maailman kaikkeuden Jumala, by his word joka sanallaan framed the world muovasi maailmat and made ja me, teki minut. and he can gather the dust Ja hän voi koota sen that this tomun, body becomes joka tulee täksi ruumiiksi, tai josta tämä ruumis tulee, and resurrect it ja herättää sen in the kuolleista resurrection at the last day. viimeisenä päivänä ylösnousemuksessa. Come on, get excited. Innostukaa nyt. Some of you are looking so miserable. Ollaan oltu niin surkeita nyt. Now, if anybody's ever been to the authentic tomb Jos joku on joskus ollut semmoisessa alkuperäisessä haudassa, of Lazarus, Lasaruksen haudassa Israel. Israelissa, it's very deep se on hyvin underground. syvällä maan alla. And you can only get in it by really crawling through a little hole and going down, down, down. Ja sinne pääsee vaan, kun ryömii semmoisen reiän läpi ja menee alaspäin. And it's very cool in there. Ja siellä on hyvin kylmää. So the chances of his body rotting after 4 days is minimal. Joten se mahdollisuus, että se ruumis olisi 4 päivän jälkeen jo haissut tai mädäntynyt, on hyvin But pieni. nevertheless, let's give Mutta kuitenkin nyt Martha grace and say, yeah, his ollaan body nyt was rotted. armollisia Martalle ja sanotaan, että okei, hän So sitten haisi jo. what? Entä sitten? Yeah. And Jesus stands at the mouth of this tomb, tells him, roll away the stone. Ja Jeesus seisoo siinä haudan ulkopuolella ja sanoo, että vierittäkää se kivi pois. Amen. It was a cave. Roll away the stone. Se oli se luola. Jesus saith unto her, Ja Jeesus sanoi hänelle, said I not unto thee that if thou wouldst believe, thou shouldest see the glory of God. enkö minä sanonut sinulle, että jos uskoisit, niin sinä näkisit Jumalan kirkkauden. Then they took away the stone from the place where the dead was laid. Niin he ottivat kiven pois, Just like the angels rolled away the stone from his own tomb. ihan niin kuin enkelit vierittivät sen kiven pois Jeesuksen oman haudan suulta. Hallelujah. They came racing to the tomb Ja he ryntäsivät sen haudan luokse. on resurrection morning. Siinä ylösnousemusaamuna. To do what? Tekemään mitä? To anoint the body. Voitelemaan sitä ruumista. But he was gone. Mutta hän oli poissa. Too late. Liian myöhäistä. He was not there. Hän ei ollut enää He's siellä. risen triumphant. Hän oli noussut He's voitokkaana alive ylös ja hän elää forevermore. iankaikkisesti. Now, here's one amazing thing. Ja tässä on hämmästyttävä asia. Did I not tell you Enkö minä sanonut, that if you only believe, että jos uskoisit, you should see the glory of God? niin sinä näkisit Jumalan kirkkauden. Lifted up his eyes, Father, I thank you that thou hast heard me. Jeesus loi silmänsä ylös ja sanoi, Isä, minä kiitän sinua, että olet minua kuullut. And I know that thou always hearest me. Ja minä kyllä tiesin, että sinä minua aina kuulet. That because of the people which stand by, I said it, that they may believe that thou hast sent me. Mutta kansan tähden, joka seisoo tässä ympärillä, minä tämän sanon, että he uskoisivat sinun lähettäneen minut. When he thus had spoken, he cried with a loud voice, Ja sen sanottuansa hän huusi suurella äänellä, Lazarus, Lasarus,
come forth. Tule ulos. Now, think about it. No ajatelkaa tätä. I want us to think about the enormity Mä haluan, että me ajatellaan tätä valtavuutta. of this miracle. Tämän ihmeen valtavuutta. Lazarus is deep under the ground. Lasarus on syvällä siellä maan alla. He's bound Hän on sidottu with cloth, sillä ruumisliinalla. hand and foot. Ja hänen jalkansa ja kätensä on sidottu. He's like a mummy. Hän on niin kuin muumio. Now, he can't move. Et sä voi can't liikkua, walk. etkä kävellä. He's bound, Hän on sidottu. hand and foot. Kädet ja jalat. Yet the power Mutta kuitenkin se, of that declaration, sen julistuksen voima, the power of life elämän voima, out of the mouth of Jesus Christ, Jeesuksen Kristuksen the suusta, Son of the living God, elävä Jumalan pojan the suusta, authority that he has, se arvovalta, joka the hänellä oli, declaration brings Lazarus clean out of that grave se julistus tuo Lasaruksen sieltä haudasta ylös, to stand bound seisomaan sidottuna in his grave clothes siinä hautavaatteissaan, at the mouth of the tomb. sen haudan edessä. That's power. Se on voimaa. That's power. Se on voimaa. Thank you, God. Kiitos Jumala. You prove yourself over and over and over. Sä todistat itsesi todeksi uudelleen ja uudelleen. And there were enough people to witness Ja siellä oli tarpeeksi ihmisiä this todistamassa resurrection. tätä ylösnousemusta. The cry of Christ. Se Jeesuksen huuto. Beloved, I want to tell you, Mä haluan kertoa teille, rakkaat. we're going to hear such a cry Me tulemme kuulemaan sellaisen huudon in these days. näinä päivinä. We better be waiting. Meidän parasta We odottaa better be listening. ja kuunnella. There's coming such a trumpet sound from heaven. Taivaasta tulee sellainen pasuunan ääni, It isn't going to be a trumpet that plays a musical note. eikä se ole mikään pasuna, joka soittaa jotakin säveltä, It's going to be the voice of the archangel. vaan se on oleva arkkienkelin ääni, It's going to be the voice of the angels enkelien ääni. that are going to fill the whole Ja universe se täyttää koko maailman kaikkeuden with such a shout sellaisella huudolla, of victory, voiton huudolla of praise, ja ylistyksellä, of triumph, sillä of voiton authority, riemulla ja arvovallalla of power. ja voimalla, that the dead will rise. että kuolleet nousevat ylös. Hallelujah! There's coming such a shout to this planet Ja sellainen huuto on tulossa tälle planeetalle, that will terrorize the mockers and the scorners joka kauhistuttaa pilkkaajia ja ivaajia, who for so long jotka niin pitkään have ridiculed ovat the pilkanneet people of God Jumalan kansaa and God. ja Jumalaa. But they will not laugh any longer, Mutta he eivät enää naura, because when God comes, koska kun Jumala tulee, there's going to be such a shout niin tulee sellainen huuto, that it terrorizes että se kauhistuttaa everybody who does not know him. kaikki, jotka eivät tunne häntä. And for we who know him, Ja me, jotka tunnemme hänet, it will be joy, meille se on ilo, it will be victory, se on voitto, it will be the consummation se on se lopullinen voitto of the promises of the ages, ja aikojen lupausten that täyttyminen, Jesus Christ että is Jeesus coming back Kristus on tulossa takaisin to gather his own kokoamaan omansa in triumph voitossa and glory. ja kirkkaudessa. Did I not say you would see the glory of God? Enkö minä sanonut, että sinä näkisit Jumalan kirkkauden? Get excited, beloved. Innostukaa, rakkaat. We're going to see the glory of Me God. tulemme näkemään Jumalan kirkkauden. Woo! Hallelujah. When the dead was come forth, bound hand and foot with grave clothes, and his face was bound about with a napkin, Jesus said unto them, loose him and let him go. Ja kuollut tuli ulos, jalat ja kädet siteisiin käärittyinä, ja hänen kasvojensa ympärille oli kääritty hikiliina. Jeesus sanoi heille, päästäkää hänet ja antakaa hänen mennä. There is that which God does, Tässä on se, mitä Jumala tekee, and there's that which he expects us to do. ja se, mitä hän odottaa meidän tekevän. Amen. God brought him forth out of the tomb. Jumala toi hänet esiin sieltä haudasta. Power of resurrection life Ylösnousemuksen elämän voima lifted him clean out of that grave, nosti hänet suoraan sieltä haudasta planted him at the mouth of the tomb. ja asetti hänet sen haudan He suulle. stood there bound in his grave Ja hän clothes, seisoi siellä sidottuna covered käärinlinnassa. with a napkin. Ja hän oli hikiliina And kasvojensa päällä. Jesus tells those, Ja Jeesus sanoo standing toisille, by, jotka seisoo "Now siinä, että te you unloose him päästäkää hänet irti and let him go. ja antakaa hänen mennä. Hallelujah. God does it. Jumala tekee sen, And he expects us mutta hän odottaa meidän to complete it.
saattavan sen työn loppuun, so that we really can see, jotta me voimme todella nähdä, we really know että me todella tiedämme, that He's the resurrection and the life. että hän on ylösnousemus ja That elämä, He's the power of God. ja että hän on Jumalan That voima, He's the life of God. ja että hänessä on That Jumalan He's elämä, the love of God. ja että hän on Jumalan That He's the rakkaus, light of God. että hän on Jumalan Come valkeus, down to earth joka on tullut maan päälle, so that we might experience Him. jotta me voisimme kokea hänet. If you are dead Jos sinä olet in kuollut your trespasses and sins, rikkomuksiisi ja synteihisi, if you are dead jos sinä olet kuollut being separated from God, ja erossa Jumalasta, God gives this wonderful promise today. Jumala antaa tänään tämän ihmeellisen I'm the lupauksen. resurrection and the life. Minä olen ylösnousemus ja He elämä. that believeth in me, Ja se, joka uskoo though minuun, he were dead, vaikka hän olisi kuollut, yet shall he live. niin hän elää. If you repent of your sin Jos sä teet parannuksen and ask synneistäsi Jesus Christ to come in, ja pyydät Jeesusta Kristusta He tulemaan will sisään, forgive you hän of antaa all your sin kaikki sinun syntisi anteeksi and take you from death to life, ja ottaa sinut kuolemasta elämään, from the grave to resurrection. haudasta ylösnousemukseen, Hallelujah. From defeat to triumph, tappiosta voittoon, from darkness to light, pimeydestä valkeuteen, from death to life kuolemasta elämään, in Christ Jesus. Kristuksessa And Jeesuksessa. the resurrection and the life. Minä olen ylösnousemus ja He that elämä. believeth in me, Se, though joka he were uskoo dead, minuun, ei ikinä kuole, yet shall he live. vaikka hän tulee elämään. And whosoever liveth Ja se, joka elää and believeth in me ja uskoo minuun, shall never. ei ikinä Die. kuole. The promise that God gives you today, Se lupaus, jonka Jumala You antaa shall sinulle never tänään, die in on se, him. että sinä et ikinä kuole hänessä. that if this body goes back to the grave, Vaikka tämä ruumis menee it hautaan, is not death. se ei ole It kuolema. is temporary separation. Se on hetkellinen ero, But I shall never die mutta minä en koskaan kuole, because his life koska hänen and elämänsä that more abundant. ja hänen yltäkylläinen And that elämänsä, life lives within se us. elämä elää meissä He's come to set us free. ja se on tullut meihin. He's come to set the captive free. Hän on tullut päästämään vangitut vapaaksi, Make you whole. vapauttamaan ja tekemään meidät Resurrect ehyiksi you. ja nostamaan sinut kuolleista And give you ja the antamaan hope sinulle toivon, of life eternal ikuisen elämän toivon with him. hänen kanssaan. Let us pray. Rukoillaan. Father, Isä, we thank you me kiitämme sinua, that you are life, että sinä olet elämä, abundant life. yltäkylläinen elämä. We thank you, God, Me kiitämme sinua, Jumala, that you came to give us life. että sinä tulit antamaan meille elämän. And in Christ Jesus, Ja Kristuksessa Jeesuksessa we have that life meillä on se elämä, because he triumphed over the grave. koska hän voitti haudan. He triumphed over death Hän voitti kuoleman and is alive ja hän forever. elää ikuisesti. Father, Isä, draw us vedä meitä unto yourself. luoksesi. Repent of your sin. Tee parannus synneistäsi Ask Jesus Christ ja pyydä Jeesusta Kristusta come into your life, tulemaan elämääsi forgive you, ja antamaan sinulle anteeksi, cleanse you, puhdistamaan sinut, purify you, puhdistamaan sinut, sanctify you, pyhittämään sinut, make you his own, tekemään sinusta omansa. and you will live forever Ja sinä tulet elämään ikuisesti because of him. hänen tähtensä. Thank you, Jesus, Kiitos Jeesus, that you're the resurrection and the life. että sinä olet ylösnousemus ja elämä. He that believeth in you, Ja se, joka uskoo sinuun, though he were dead, vaikka hän olisi kuollut, yet shall he live. niin hän elää. And whosoever liveth and Ja believeth joka elää ja uskoo häneen, shall never ei die. ikinä kuole. Thank you, Lord, Kiitos Herra, that this body going back to the grave että vaikka tämä ruumis menee takaisin hautaan, is temporary niin separation, se on vain hetkellinen ero. but you will resurrect it one day. Ja sinä herätät sen eräänä päivänä The kuolleista. moment, Lord, this body goes to the grave, Ja sillä hetkellä, kun tämä ruumis menee we go to hautaan, be with you niin me tulemme sinun luoksesi, in spirit and soul. hengessä ja sielussa. Thank you, Father. Kiitos Isä, And this body will be united again että tämä ruumis yhdistyy jälleen in the last day, viimeisenä päivänä. glorified, Ja se kirkastetaan perfect, täydellisenä, without sick, ilman sairautta, spotless. ilman tahroja. Thank you, Jesus. Kiitos Jeesus, You gave your life sinä annoit elämäsi, that I might live. jotta minä voisin elää. Is there anybody here today Onko täällä ketään tänään, says, I have never come to that place joka sanoo, että mä en ole koskaan tullut tähän of pisteeseen, repentance for my sin? että olisin tehnyt parannuksen synneistäni Ask Jesus ja pyytänyt Jeesusta to come into my life tulemaan elämääni and be my ja Savior olemaan minun pelastajani and my Lord. ja mun Herrani. Anybody? Jos täällä on joku Say, I sellainen, want Jesus Christ. joka sanoo, että mä haluan Jeesuksen Come Kristuksen, into my life. tule mun elämääni.
I repent of my sin. Ja sanoi, että teet parannuksen synneistäsi. Ask him to forgive me. Pyydä häntä antamaan sinulle Everything anteeksi. that I've done wrong. Kaikki se, mitä olet tehnyt väärin. For the Adam nature that I am. Se Aadamin luonto, joka sinä olet. Corrupt before him. Se, joka on mädännyt hänen edessään. Forgive me, Lord. Anna minulle anteeksi, Herra. Make me your child. Tee minusta sinun lapsesi. Cleanse me from my sin. Puhdista minut And synneistäni. receive me Ja ota minut vastaan to yourself. luoksesi In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen.